just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. Palaaks se punainen valo? Nyt on. Niin, mahtavaa. Nyt päästiin ilmeisesti ihan uusi juttu. Kisa. Kerrotaan siis tämän kuvan. Voi vittu. Auto. Noniin, ja aina! Jukka-klippi. Mä muuten näytän ihan silti, että mä murtaudun joku autoon kohta, että se voi ehkä lisätä tätä kaikkien pelkoprosessia. Joo. Eli kisa kerrottaa hienomman kuvan. Pyöritään ympäri Turkuun. Ja miten tää arvosteltiin? Silleen, että jokainen lähettää sit ne kuvat mulle. Mä pistän mun Instagramiin ne nimettömänä, kuka ottanut kenen tai kaikkien kuvat sen nimettömänä. Sitten porukka äänestää ja siis tän kuva voittaa. Tuli äänestyksen kautta vai? Joo, joo. Totta kai. Seuraavat äänestää. Okay. Näkyyks nää spreimissä? Aloitetaan suorittaa. Mihin päin me lähdetään ekana? Game on. Teatterilla päin. Teatterilla päin. Game on. Ei, meillä on tällään erikoissääntö tänään, että me kaikki käytetään Nifty 50 tänään, koska meillä on vähän eri linssit, että meillä on ainakin samalla level playing field. Ja tästä tasotuksesta sen verran, että mulla on toi 50 millinen hiukan parempi kuin noille. Siinä on oikein aukko pikkusen isommat, 1.4 ja 1.8. Mutta Mikael on tripodi, sillä on siinä etulentiasema ja sitten Jessellä on hiukan parempi kamera. Entä miten Mikdui pärjää tässä näin? Mä oon sun valkkaan. Haluatko tämän mikin siihen, kun mä en nyt tarvittava? Miksei? Krispi! Nyt kun on pimeä. Nyt pää kiinni jässä. Nyt kun on pimeä. Kuva on tosi rakeinen, niin koska aina pitää lisätä keinovaloa. Veerolli kuvataan tämän linssin kanssa, mutta tässä ei ole vakaajaa. Eli nyt meillä on rakeinen kuva ja tosi niinku shakey. Mut koitetaan nyt pärjätä. Se vaan selittelee, se on huonoja taitoja. Hei! Eli jokainen ottaa kolme kuvaa. Tai siis kolme kuvaa pistetään sitten äänestykseen niin perhenkilö. Ja niistä omien kuvien pisteitä lasketaan yhteen. Ja se kertaa sen niiden pisteet, ne voittaa tietenkin. Menkää vaan musottiin. Sitten siellä on joku ruma voice kohtarikin. Ei näkö mitään, mä menen pois. Tai kuvaatko mä kuvaan kuvaajaa? just niin. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. Oletko oikeesti käsinen? Vitsi vaan brokkeen. Eikö taitava? Saas taas nähdä yhtään mitä tulee. Tää on niin paljon hankalampaa kun ei oo pimeät. Eikö siis... kun ei oo pimeät. Siis on pimeät. Et sä ota siin heijattu. Mee se ei kuvaaja tonne päin hei samaan. Hiukan vielä taaksepäin. Aa, se kuvaa kuvaajaa. Toi on tosi reilu. Kuvaaja kuvaa kun mä kuvaan kuvaajaa. Noni, oikein hyvä. Mika on hävinnyt. Siis... Tää on vaan se, kun jätkältä tärisee kädet niin paljon, se tarvii tämmösen. Ei tästä tuli sulta yhtään. Sitä jännittää kuvata sen takia, sillä tärisee kädet. Okei, kyllä mullakin tärisee, täällä on vaan niin kylmä. Juu, mäkin tarvii nää hanskat nyt käteen. Mulla tärisee, koska kaikki tää kahvi. Nyt on sit niinku todella rakennen toi meidän video. Katsotaan joku... Joku simmosii... Nyt mä ootan sen kukki. Simmosii kikkoja, mitä noi amatöörit ei tee liian. Alastas meillä jotain semmosia. Tästä kun ottaa kato kuvaa noin 30 sekuntia, niin ton pienen väreilyn tosta vedessä on tosi niinku... smoothiksi. Eikä myöskään ongelmaa kuvan kirkkauden kanssa. Näin suurin piirtein. Tarkennetaan tonne jonnekin. Siitä laitetaan vielä. Ajastus 8 sekunniksi. Ei sit millään täräytellä tätä kuvaa. Näin alkaa kuvaa ottaminen. Tästä tulee oikein nostalginen fiilis, kun otetaan kuvia monta minuuttia. No voitanut Sami. Et voita. Mun tulee vaan paha mieli tässä kilpailussa. Mitäs tänne kuuluu? Mä alan lämmittelemään tässä.
saa nähdä tähän eka kuvainko minä tuotaan ja toi tunt kameri vaan sammuu tähän. Kamera ei lauke, akku loppu. Jesse on taas jo karannut johonkin. Mä en oo vielä aika itse saanut mitään niinku super hyvää kuvaa. Mut tota, mä en keksikään mitään. Tää se onkin. Mä oon todennäkin he tietää mitä mä haluan tehdä. Mä ajattelin, että mä lähden, jaha. Herralla on toi valo, niin voi tehdä näin. Tosta voi tulla siistiä, jos tää toimii. Tää oli tää mun salainen ase. Mä en saa tätä vehjet pysyä tässä nyt suorassa taas. Joo, mut tosiaan täällä on niin kylmä. Et ensi kerran kyllä tää hoidetaan päivällä. Et on niinku edes vähän lämpösempi. Ja sit tää kuominen voi olla helpompaa. Siis ei täällä kuomisella mitään väliä, mut tuolla kun videoidaan tätä. No ihan siisti, kattokaa. Mä tiesin, että se tekee, tossa on hyvä tosa. Se on liian hyvä tosa. Juu, löytyy jo seuraava hyvä meistä tosta. Onks toi nyt kaupungin talo? Mikä toi on? Eikö toi joku kaupungin joku talo? Mä otetaan ruokalaukalla jossa välissä, koska Mika loppuu akku. Ja mä aloin ihan jäässä. Ei mulla oo kylmä. Mulla on face maski. Niin. Sulla on kevyin takki ja sulla ei ole kylmä. Mulla on niinku talvitakki päälle. Mulla on kaksi hupparia päällekkäin. Ei mun muuten, mut sormet. Ei se yksi vaatekappale, sormet. Vaan kerros pukeutuminen lapset. Lähettiin nyt, käytiin välissä vähän syömään ja sitten lähettiin uudestaan tänne ulos. Hiukan lämpimämpänä. Mä spottasin semmosen hienon liekin tuossa pojille. Mut hei nyt sit taas kopioi sitä mun tyylin tietenkin. Kaksi jätkää spämmiä kuviin menemään. Varmaan kirjasto silloin, kun on seuraava. Siellä onkin siistivärisiä valoja. Hei, tulee copyright strike kyseessään tässä. Niin ette löydä yhtäkään Hollywood-leffaa, mikä olisi niinku, olis kohtaus niinku yöllä ja sit, et tie olisi kuiva. Siinä on challenge. Ette löydä yhtäkään leffaa, ei yhtäkään missä olisi yökohtaus ja tie kuiva. Ei yhtäkään. Koska kaikki heijastukset on muut, mitkä heijastaa liikennevaloja tai muuta vastaavaa, niin lisää valoja. Jos tiedätte leffa, missä on kuiva tie yöllä, niin pistäkää kommentteihin. Ette varmaan löydä. Jätkät kopioi heti. Heti iskee copycatit. Pikkusen tuolla on noin puut edes, että ei, et toi, mikä toi on, onko se tähtitorni? Observatorio. No, sama se. Niin se ihan näy siellä kokonaan, mutta aika hyvä. Hei, fuck you ihan oikeesti. Oi pojat, mitä löytin. Nyt näin niinku yhtä ihallisia, ihanteellisia mentikuvia. Mä saan muutama esimerkki, kun niitä oikeesti kuvataan. Mut ehkä nyt taas sit uskotaan, että mun Instagramissa on paljon autoihmisiä, niin sen takia saa vähän lisäpistejä. No niin, mitäs nyt tehdään? Häh? Mitäs nyt tehdään? Nyt tota, no... Voitan saada tota... Turkua kaikessa komeudessa. Siinä on toi kirjastosilta ja tuomiokirkko. Samas frameissa, mutta tota... Katsotaan nyt. Taas otetaan long exposure, eli 30 sekuntia suunnilleen yhtä kuvaa. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the... Joo, oli puu. Noniin, pari päivää myöhemmin. Tulokset on täällä. Aloittaako kuulla? Joo. Mistä suunnasta me aloitetaan? Häviäjästä totta kai. Häviäjästä? Vittu, luuseri. Luuseri vega. Haluatko tehdä teka? Elikkä minä. No. Ääni tuli yhteensä noin reilu 60. Aika vähän. Oikeesti. 700 vaan 60 äänestä. Juu, 700 on ehkä katteli ja 60 äänestä kumminkin. No. Pistein viisi. Viimeisellä paikalla. Jesse. Mä oon aika nöyryytet. Juu. Joo. Sit mä haluun kuulla Mika. Jos Mikalla ei ollut 30, niin sit mä loukkaan. Okei. Toisella sijalla Mika. Pistein 7. The fuck?
Ensimmäinen sija, Sami, pisteen 49. Mä oon todisteen. No vittu, haluatko te laskea näin? Mä en tarvi todisteen, mä tiesin. 49, Mika 7, Jesse 5. No niin, voi vittu. Mä lopetan muuran tähän. Jesse tuli suurimmalla suulia parhaammalla kameraa, mutta taas nähtiin, että kyllä ne taidot ratkaisee. Tosi. Paska video tätä ei julkaista. Tästä tuli erittäin hyvä, ei muuta kuin seuraava jakso, morjes. Tätä me julkaista. Ei julkaista. Jälkipuinti. Mika Lehtonen, mikä fiilis? Analyysissä. Jos mä mietin tätä analytiikkaa, että alle 10% äänesti Jesseä mua. Eli se meinaa, että 10% on niin paska maku, että ne äänesti meitä. Ei, mitä oi vittu! Kun et ois jyrännyt kameraa tossa. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I got